Tai heti tonne ja tonne yhtä aikaa ja tonne kato. Siinä on aika paljon. Siinä on kaikenlaista. Tämähän on valtavaa hyvä ja musta. C4 oli hyvä sieltä. Se oli hyvä, kun olisi jatkanut vaan tonne asiaan. Joo, kyllä tuo on hyvä veto. On tää snakkipeli on. Se on niinku snukkia. Se on monimutkaista. Snukkeri on kiva. No, mä oon käynyt snukkeritreeneissä nyt. Antin koulutuksessa. No me yllätin tuo ratsu, mitä tuli. No tää ihme. Mä lukuisin viisana aikaa, voi kertoa. Joo. Katsotaan. Siinä ratsu on 15. Joo, ja sitten tässä tapahtui tämä siirto. Niin. Sä teet hyvä, sähän teet hyvä siirto. Joo. En mä ymmärtänyt. Mutta tässä on aivan uskomaton. Torni A, Cecilia. Joo, se on hyvä siirto. Joo. Tässä on valkealla pitelemistä, että selviää. On. Oho. Vaikka sulla on niinku monti vähemmän nyt, mutta sitten työntien jälkeen kun toi jää vielä luonnoksi. Tää pystyy millään suojaan. Ja syy, minkä takia sä pelasit C4, se on mielenkiintoinen juttu. Koska sä pelasit tämän, kun sä olit laskenut, me kerran katsottiin niin, tätä. Mä laskin ilman muuta tasoitettava materiaali tuolla. Ensin sanoa, että hän pelkäs tätä. Niin sehän sitä tarvitsee pelää, ei. Mut nythän on niin... Menee tasan. Ja musta siirtohan on nyt, kun sä löit tänne. Ai, niin jos on löynyt tuonne. Niin. Anteeksi, se on... Joo. Niin, tätä pelkäsit. Tätä. Joo, oikein, joo, näin. Joo. Niin sä toi pelkäsit. Nyt sä löit tonne. Tätä me laskettiin. Joo, tätä me laskettiin. Silloin se tulee. Ei kannata mennä pidemmälle, koska me katsottiin jo se. Mutta mitä analyysi se oli äsken silloin ihan ensimmäisenä, kun sä et, oli syy, miksi et sä pelkäsit jotain, että jos sä lyöt, niin sä näit joku välissä. Totta. No. Niin, nyt uhkaa se masa. Tää ei vielä uhkaa, koska tähän sun ajat on. Eihän tässä ole mitään tää mustalla. Ei. Tekeekö sitä tämän aikaa? Mitä sä sanoit? No se vaan, joo. Niin. Se on joku laskuvirhe. Oliko se niin, että sä ajattelit, että sulla oli lyö täällä tänne? Ei, sanotaan, että se ei nähnyt, että se lyö tällä tekemään suojelmatin. Just näin. Joo. Joo, ja sen takia sä hylkäsit tuohon lyö. Niin kuin se olisi ollut. Ehkä, mä luulin, että se on ilman muuta sun paras, mutta nyt kun katsotaan tarkemmin, niin tämähän on ihan uskomatonta, että tällä. Toi on kova vetä. Mä sanoin, että kun sä tulet kattoon, niin kyllä löytyy. Tossa se on. Säkällä. Mikä on valkealla? Ei mitään, se osaan sitä, mutta nyt jää heikoksi kyllä mun mielestä, kun se ottaa takaisin vielä viisistä. Ja pakko kai sanottaa, eikö se ole? Niin kuin tämmöistä katsoin, kun ei tämä käy tämä juttu, että torni jonnekin ja sitten etenisi, mutta... Niin, toi. Tämä ei sitten ole. Niin, joo, ei sitten ole mitään. Eikö niin? Nyt pitäisi vähän vaan siirtyä, on ei, se ei sun kannata lyödä sinne, niin pelaa torpeilla tuonne vaan, tuohon noin. Siihen joo, sekin. Sitten pääsee tuonne. Mutta eikö pelataan se tuohon noin? Kato, tässä on kuitenkin nyt tämä, niin nyt se on katson suojalla. Ei se ole, kun täällä on toi. Olkoon vaan, mutta siihen on löytävä sotilaa. Niin, mutta sitten me pudotetaan toi perään. Ahaa. Okei, mutta nyt otetaan tämmöisiä. Ei, se putoo. Mä lyödään kerran sinne. Ei, se putoo aina. Aina sieltä putoo kanssa. Joo, on tässä jotain. Vaikka tuolla joku lähetti ja päätit puuttuneen. Siis lyöt sä heti sinne? Ei, mä tiedän. Tuli äkkiä mieleen, että aktiivo pitää olla. Joo, kyllä toi on hyvä. Aktiivo pitää olla kolponkin, että siellä tulee. No se lyö D5 varmaan, millä se lyö sinne? Onko siinä paljon? Pelasiko se C4? Olisiko se ensin kilopelta C4? Niin. Onko se järkeä? Se nämi tulee. Tuleeko se tähän? On tämä lippaan tuohon paikka. Mutta hetkinen. Ja sitten tämä. Mutta sitten sä poimit kyllä tämän. Joo, varmasti. D5. Varmasti musta kerää kamaa. Ja siis tähän asemaan. Nopeita siirtoja. Nopeita siirtoja. Nyt pitää ainakin hyvä mestään. Joo. Kyllä mä olisin tällä diagonaalilla tällä on. En mä tiedä. Kaikki on vasta. Musta on loistava. Sanotaan, jos sä menet
jos haluat kerran rähjätä, niin joo, tuu tänne. Joo, just. Näin tänne, katsotaan. Jos sä haluat tukkallista Mattia koko ajan. Joo. Mutta et sä tiedä, että sä olet semmosia. Se lyö ton pois. Tällä ratsulla. Mm. Joo, tietysti. Mm. Mm. Nyt sä saat uhka kerran. Älä, joo, älä. Mutta täällä on pakko pyrkiä tällä tänne, jotain tehtävä tällä. Niin kuin presidentti sanoi, jotain pitäisi tehdä. No kyllä. Jotain tarvitsisi tehdä. Voi vittu helppo. Tule tuohon. Kyllähän nämä matit näkee aina 30 minuutin sisään. Mutta kaverillakin on siirrytty. On tämä vielä vähän tuota ulkona. Kyllä. Vaikea. Sitten tuli nämä aikatekijät, jotka täällä oli mulla ylhäällä. Että ensin jokin mietti kauan just tuota C4, ne tasottuneet ajat. Pelkäsin sitä ennen, että kun mulla on vähemmän, selvästi vähemmän aikaa. Mutta sä mietit 19 minuuttia tuota C4. Älä sanoa. Joo. Että sä voit ton tietysti hakentua. Ei, se on aika kyseenalaista. Ehtikö sä tehdä tämän kaiken kius? Se voi tulla ratsulla tuolla. Joo, se on kauhean. Tää nyt on niin superpikka analyysi, niin että joku IBM:n tietokone olisi varmaan savunut jo. Ei helppo. Kyllä. Mitäs Antti löytää noin tommosia asemia siitä? Mutta Enska teki sattumalta hyvän siirron C4. Joo, mutta ei seuraavaa. Enkä mä tajun, ehkä koen säkään sitä tehnyt. Joku siis, mutta sä sait niinku aloittaa. Okei, silleen hyvä, hyvä. Joo, ja sotilaan sä menetit, mutta tilapäisesti. Sait aloitetta. Toinen ihan se 8-8. Tämä sotilas piti ottaa, jos pitää ottaa. Heti. Niin silloin se analyysi on kyllä uskonut. Ratso ei pääse silloin. Tai se mitä saatiin pointsi kerralla. No niin, joo. Päästään kohta sinne lähtemään. Okei, kiitoksia. Joo. Nyt lähtee.